Koronakriisi on koskettanut meitä kaikkia, iästä, etnisyydestä ja kansallisuudesta riippumatta. Koronaviruksen saanut ei ole tehnyt mitään väärää, ja on tärkeää olla empaattinen viruksen kanssa kamppailevia ja siitä toipuvia kohtaan. Varmista, että sinä ja perheenjäsenesi tiedätte, mistä saa apua, neuvoja ja ikätasolle sopivaa psyykkistä tukea, kun sitä tarvitsee. Näihin resursseihin kuuluvat muun muassa ystävät, naapurit, terveyden ja sosiaalihuollon henkilöstö ja ensiapupalvelut sekä pitkä lista erilaisia kolmannen sektorin toimijoita, kuten Mieli ry sekä Lasten ja nuorten puhelin. Muista myös, että sinun ei ole pakko etsiä jatkuvasti uutta tietoa, vaan voit rajoittaa uutislähteiden äärellä viettämääsi aikaa, erityisesti mikäli huomaat kuormittuvasi siitä. Kerta tai kaksi päivässä riittää, ja etsit tietoa vain luotettavista lähteistä. Näinä aikoina kannattaa tietoisesti huolehtia siitä, että pysyy yhteydessä sosiaaliseen verkostoonsa. Jos pystyt tarjoamaan tukea muille, ole aktiivinen ja varmista, että he tietävät voivansa pyytää sinulta apua. Tästä kriisistä toipuminen vie aikaa, ja avun tarve monissa kodeissa tulee olemaan vielä pitkään suuri. Muista kuitenkin, että aivan kuten lentokoneessa mahdollisen vaaratilanteen uhatessa, ensin on huolehdittava happimaski omille kasvoille ja vasta sitten autettava ympärillä olevia.